55. 55. Raditi. Työskennellä, tehdä töitä. Što ste po zanimanju? Mitä teette työksenne? Moj muž je liječnik po zanimanju. Mieheni on lääkäri. Radim pola radnog vremena kao medicinska sestra. Minä työskentelen osa-aikaisesti sairaanhoitajana. Uskoro ćemo dobiti mirovinu. Pian saamme eläkettä. Ali porezi su veliki. Mutta verot ovat korkeita. I zdravstveno osiguranje je skupo. Ja sairausvakuutus on korkea. Što želiš jednom postati? Miksi sinä haluat joskus tulla? Želim biti inženjer. Haluan tulla insinööriksi. Studirat ću na sveučilištu. Haluan opiskella yliopistossa. Ja sam pripravnik. Olen harjoittelija. Ne zarađujem puno. En tienaa paljon. Odrađujem pripravnički staž u inozemstvu. Minulla on työharjoittelu ulkomailla. Ovo je moj šef. Tuo on pomoni. Imam drage kolege. Minulla on mukavia työkavereita. U podne uvijek idemo u kantinu. Lounasaikaan käymme aina ruokalassa. Tražim radno mjesto. Etsin työpaikkaa. Već sam godinu dana bez posla. Olen ollut työttömänä jo vuoden. U ovoj zemlji ima previše nezaposlenih. Tässä maassa on liian monta työtöntä.